Nää edittiillat tosiaan venähtää aika myöhään. Nyt mä olin tässä keittiön pöydällä editoimassa. Nyt on aika mennä nukkumaan. Nähdään huomenna aamulla. Huomisesta tulee tosi kiva. Nonni, nyt sit ollaan heräilty täältä ruotsalaisten lintiltä. Sit pitää tehdä vähän duunia vielä tänään julkaistavan videon eteen, mut sit mä lähden kohti Legolandia ja Tanskaa ylipäätänsä. Good morning. Oh yes, please. Coffee, thanks. No, siellä kahvia jo tulossa, joten mennään juomaan sitä nyt. Ei oo milläkään nukkumassa enää. No huomenta, morgon. Oi oi, mikä sapuskat. Millakin on kateellinen. Täällä on kahvia. Onpas mielenkiintoinen systeemi. Okei, nyt me aloitetaan tässä päivä myös puoltamalla vähän motskaria. Ei mitään sen kummempaa. Vähän öljyytään noita ketjuja vaan. Okei, sit me lähdetään tästä Kööpenhaminaan. Oi, että olipa hauska setti. Thank you very much, Eric, Eric's mom and Milla, the dog, the dashhund. Erik tulee elokuussa Suomeen, niin tehdään sitten niinku vice versa, elikkä Erik saa olla mun kämpällä ja katellaan vähän sitten Tamperetta. No niin, nyt on sitten ensimmäinen tullimaksu meillä luvassa tänne. Tanskaan ei tosiaan pääse ilman tullimaksua, sä pääset tuolle sillalle. Tai no, pääset, jos sä voit mennä Helsingborista lautalla, mutta me mennään ehdottomasti tätä siltaa pitkin. Katsotaan, voiko suoraan maksaa tosta noin tuolla kellolla. Ja? Ei paha, parikytä. Tai pari sataa Danish kruunua. Siitä me lähdettiin noin. Wow! Täällä on edes tuule. Aika hurja viritelmä kyllä tämmönenkin silta tähän rakentaa. Tässä on nämä ikoniset pilari. Aivan totta, ei tää silta olekaan vielä kaikki kaikessa. Vaan me mennään nyt vielä tästä sillalta tunneliin. Wow! Tänne mennään ja täällä me nyt sitten ollaan. Ja noin me pamahdettiin tunnelista ulos. A few moments later. No niin, nyt saavutaan Legolandia. Nyt alkaa näyttää jo vähän Legoiltakin. Palikoita löytyy. Täällä on kuuma. No niin, me ollaan Legolandiassa ja mä nyt uskallaudun jättämään tähän ensinnäkin mun sukat kuivumaan ja kaikki noin muutkin ajokamat. En mä jotenkin jaksa uskoa, että kukaan niitä haluaa siitä ottaa. Siellä se näkyy Legoland. Ja kuulostaa siltä, että heti soi jokut copyright-musiikit. Mitäköhän kaikkea täällä tapahtuu? Mulla ei oo mitään käristystä. Ainakin täällä pitäisi olla ranskalaisia, jotka on leikopalikan muotoisia. Onks te? Täällä ei oo ketään paikalla. Soitetaanpa tosta noin. Noin. Ai, maksais 57 euroa päästä edes tonne alueelle. Se on suolaisen hunajamainen hinta. Ja mä nyt suuresti pohdin, että onko se sen arvosta. 57 euroa. Ai. Kyllä me nyt tänne, kuulkaas, menti. Kerran se vaan kirpasee, kerran sitä eletään, kerran sitä vaan tällä reissulla käydään Legolandiassa, niin olihan se nyt pakko. Pahalta tuntuu, syödään nuudelia kyllä tämän jälkeen varmaan loppureissu. Katsotaan, mitä kaikkea täällä löytyy. Monenmaista avaimen perää löytyy Lego, ai niin joo, kun Minecraftin kaakki on tehty tommonen collabi. Star Wars-settiä. Monenmoista. Mä en yhtään tiedä, kuinka iso mesta tää tosiaan on, niin lähdetään vähän kiertelemään. Okei, täällä on kauppa. Täällä on ihan valtava määrä kaikkia leikoja. Itse asiassa ne on pääosin ehkä tossa suunnassa. Mä en täältä kyllä mitään hommaa, mutta kierrellään ja kuvaillaan juttuja. Wow, täällä on mahtavan näköisiä teoksia. Mulla menisi 13 vuotta kyllä saada tää aikaiseksi. Okei, mä just sanoin, että mä en osta mitään. Mut sit mä näin tämän avaimen perän pieni Baby Yoda. Ja mä muutin mieleni. Tää Yoda sopii täydellisesti mun avaimien kanssa. No niin, nyt on Baby Yoda. Wow, täältä löytyy Legosta tehty Ferrari. Aika sekopäinen. Tää on varmaan arvokkaampi kuin mun oma autoni. Tässä paikassa voi rakentaa oma auton ja sitten kisata sillä. Katsotaan minkälainen auto me saadaan tehtyä. Tämähän on mahtavampi kuin se Ferrari tuolla etupihalla. Mäkin tuun kisaan mukaan. Kenen Ferrari menee kovite? Oota, me ei olla vielä valmiita. Nyt! Oi! Mitä? Mun Ferrari meni kaikista kovite. Nyt! Oi, mä otankin. Ei, nyt mä jään kesken kaiken. Nyt!
ohitte meni vielä. Ei, itse asiassa ei päässyt maaliviivalle. Tämmönen leap of weight. Tosta pitäis hypätä nyt läpi. Oi! Vamos, mutta se meni läpi. Tää meni hajalle, mutta tää meni ihan palasi. Okei, se oli äärimmäisen hauska setti. Mä vaan speedrunaan tän läpi nyt, niin ei voi olla pidempään tuolla. Okei, no. Ihan hyvää kontenttia, ihan hauska setti. Seuraavaksi olisi duplojuttu ja mä skippaan duplojutut. Täällä se paikka on. Tää 17.30 auki, joten ei mennä vielä. Kello on nyt 16.14. Täällä on Lego Fries. Noita mä haluan mennä testaamaan. Täällä on niinku Ninjagolle omistettu oma alue ja wow, siellä menee joku tommonenkin laite. Okei. Okay. Täällä on sensei heti toivottamassa meidät tervetulleeksi. Tää on kyllä tosi hienosti tehty. What? Onko toi tehty legoista? Veikkaisin, että on. Aika vaikuttavan näköistä työtä. Okei, okay, täällä on joku Ninjago ride. Katsotaan mitä tää on. Toivottavasti tää ei ole joku ihan lälly. Okei. Okay. Katsotaan 3D-lasit. Okei. Okay. Mitä täällä tapahtuu? Okei. Sitten haetaan kontenttia. Näitä ei valitettavasti saa kuvata. Mitä jos me silti vähän kuvattais? Täällä on jotain ninjakosettia. Mä haluaisin jo pois täältä. Tää kestää liian kauan. Mä yritin olla sneaky, mutta tuolla on tommonen kuva musta, jossa näkyy, kun mulla on kamera. Oh no. No, me ollaan nyt poistuttu sieltä. Kukaan ei oo meidän perässä ilmeisesti. Yleensä saa helpommin anteeksi kuin luvan noissa jutuissa, mutta se oli noloa, kun siellä oli se kuva musta vaan GoPro kanssa. Sillä oli sneakisti sieltä. Kuvaa tää kukaan ei näe. Oh no. Jahas, täällä pääsis nauttiin tämmöisestä kanuuttikyydistä. Sieltä ne tulee. Mites tuolla, katsotaan? Eli täällä on vuoristorata. Ei mikään hurja, mutta kyllä mä nyt tähän jonotan kuitenkin. Ei tähän mene hirveen monta minuuttia. No niin, sit meidän vuoro tänne vaan kyytiin. Noin. Oh, you can't win that. No. Multa vietiin mun GoPro, mutta mulla on mun puhelin silti. Let's go! Okei, hyvä, että mun GoPro otettiin pois, koska se olisi varmaan lentänyt alas. Siinä mentiin kyllä aika kovaa. Mun GoPro olisi ehkä lentänyt siitä, mä en tiedä. Tuolla mä oon ylhäällä. Siellä me mennään. Mä varmaan testaan pelkästään noi Lego Friesit ja tän juoman, koska mä haluan tehdä itse ehkä ruokaa tänään. Tässä ne nyt olis, Legon muotoiset ranskalaiset ja no joo, kyllä täällä on niinku vähän Legon muotoista. Tää nyt on hyvin lähellä normaaliakin ranskalaista. Siinä on vähän niinku Legon palikkaa, siinä on sit ihan tommoista pitkulaista settiä ja ei oikeastaan muuta ookaan. Mutta Erik kehui, että nais hyviä, joten testataan, onko nää nyt maailman parhaimpia. Mulla on tässä vähän ketsuppia, mut niinku pelkiltään, testataanpa. Ei nyt nää mitenkään niinku tajuntaa räjäytä. Mut ihan ok. Tää on hieno paikka, josta me lähdetään nyt kuitenkin menemään. Ihan super arvokasta tulla tänne, mutta pitihän täällä käydä, kun tänne asti tultiin. No mutta hei, nyt kun ollaan jo Tanska vallotettu, niin eiköhän laiteta Tanskan tarrakin tänne. Tanskan tarra pääsee heti siihen Ruotsin viereen. No vähän meni hassusti, semmoista se elämä on. No niin, sitten vaan asappina, ihan että alkaa tuli heti seuraavassa risteyksessä joku hyvä taukopaikka, niin mennään sinne tekemään soppaa. Kyllä mä teen semmosen tempun, että mä käyn vaan tässä näin yhden kaupan pihassa syömässä. Täältä löytyy tämmönen hyvä penkki ja pöytä. Meillä on täällä vedet keittynyt ja kaadetaan ne tonne nuudossien sekaan. Mä ajattelin, että tekis kahviakin tässä, söis vähän vitamiinejakin samalla. No niin, nyt me ollaan herkuteltu nuudelit. Alkoi vähän aivastuttaa, mä en tiedä, silmiä kutittaa, onko pieni allerginen reaktio. Okei. Nyt tarjoilee Tanskakin aika chillin näköistä meininkiä. Täällä on aurinko laskemassa pikkuhiljaa, kello tulee kohta 8 ja ajellaan täällä maaseutuja pitkin. Hyvä biisi soi taustalla, oi että. Okei, toi leirintäalueen tyyppi tosiaan sanoi, että sillä ei oo kahta puuta vierekkäin siellä koko alueellansa. Se ei tullut ihan täytenä yllätyksenä, koska mä kattelin jo noita kuvia, että vähän huonosti näyttäisi olevan noita puita. Mut se sama juttu on vähän näillä kaikilla camping-alueilla.
sitten peukut pystyyn, että me löydettäisiin täältä meille yöpaikka. Alkaa nyt tulee ihan just pimeetä. Jos respa on kiinni, ota kortti täältä, aja mihin haluat ja tsekkaa niin sitten aamulla. Eli tosta swipataan noin, ei kun noin päin, niin lähtee portti aukeamaan. Noin, swipataan. No, eikö tää kortti nyt toimi? Okei, uusi yritys. Sesam aukene. Noni, joo, se oli kortissa vaan vika. Okei. Mennään tänne pusikkoon ja tohon Audin viereen ja yövytään täällä metässä. Ollaan vaikka näiden puiden välissä tässä näin. Uff, joo, Johan on paikka kuule taas. Okei, eli me ollaan tuolla noin. Me ollaan 1,5 kilometrin päässä Saksasta. Joten ei ole huomenna pitkä matka sitten Saksaa. Ja tämmöisessä pusikossa nyt ollaan yötä. Mä lyön tohon noin riippumaton. Ja noin on taas tän päivän leiri rakennettu tuohon. Eiköhän lopetella tää päivä myös tähän. Kiitos tos kaikille, jotka olitte päivässä mukana. Nähdään taas huomenna, kun mennään Saksaan.